Yritys on Rajamäen pyörähuolto, rajamäkeläinen viime vuoden huhtikuussa perustettu pyöräliike. Tarjotaan kaikenlaisia palveluita pyöräilyyn liittyen. Myymme uusia pyöriä, pyöräilyvarusteita ja tarvikkeita. Ja huolletaan ja korjataan paitsi myydyt pyörät, myös kaikki muutkin. Ennen päätoimiseksi yrittäjäksi ryhtymistä tein 1,5 vuotta iltaisia viikonloppuisia autotallista käsin näitä hommia oman silloisen päivätyöni ohella. Kypsyttelin ajatusta, että jos lähtisi päätoimiseksi yrittäjäksi ja sitten ajatus sitä vahvistui ja Keukelta sain hyvin apua tähän liiketoimintasuunnitelman hiomiseen ja miettimiseen ja laskelmien tekemiseen ja muutenkin ideoita, että miten tätä saisi lähdettyä pyörittämään. Silloin perustamisvaiheessa käytiin tosi tarkkaan läpi laskelmia. Toimiiko tämä homma niin kuin mä oon ajatellut? Ja pienellä hiomisella ja miettimisellä se saatiin toimimaan. Ja aika hyvin ne on toteutunut ne laskelmat. Ja laskelmat oli hyvin tehty, niin starttirahan hakeminen oli myös hyvinkin helppoa. Se meni käytännössä kerralla. Voin suositella Keuken palveluita kaikille aloittaville ja jo toimiville yrityksille. Sieltä saa paljon hyvää neuvontaa ja sparrausta ja tukea siihen yrityksen pyörittämiseen. Että on hyvä välillä jutella näistä asioista jonkun muunkin kanssa kuin oma itsensä kanssa.